hyvää lauantaita. Pyöräilemässä kyllä. Tässä venesatamassa. Onko tämä Pirttijärveä vielä mikä tää on? Varmaan. Mukava katella tonne kaukaisuuteen. Tiedätkö miksi, tai tiedättekö miksi, ihmisillä on varmaan niinku mukava katella kauas ja varsinkin korkealta. Koska se matka, etäisyys, se on ikään kuin aika. Eikö niin? Ja varsinkin ennen muinnoja on se vielä nykyäänkin. Jos sä näet kauas, joku on tulos vihollisesi, pahin vihollisesi, ne on sulla aikaa varautua. Aikaa on varautua. Tää lähtee karkku. Ihan miten nyt, jos näkyy, että on oikein iso porukka tietysti, niin eikä ole oikein aseita, lähtee pois karkku. Mutta kyllä, sama koska sisällä ököttää ja neljän seinän sisällä, niin siinähän kävi helposti silleen, että silmän lihakset ovat adaptoituneet lähietäisyydelle ja tämmöinen psyykkinenkin homma, että menet pihalle, niin sinähän tullaan paniikki. Miettikääpä sitä. Vähän se on. Joo, pyöräilemässä tosiaan ja tuossa on Skambo. Tuossa on venesatama. Tosiaan ajelin tuolta Säpsöperäntien kautta sitten ja hiukan ne rinteet ajelin pyörällä. Ja nyt aika lailla kaikki mitä siellä on, niin aika mukava homma, vähän jännitys. Pitää tosi varovainen kyllä olla. Enköhän ole hiukasta tehdä video, joku äiti aina sanoo, että aina sieltä. Eipä on nyt semmoista. Mutta ei mitään. Tänään muuten joku YK, oliko se kansainvälinen perheiden päivä, niin olokkaa nyt perheiden kanssa laatuaikaa, muistakaa. Semmosta se. Mutta ei kai tässä muuta. Minä lähden tästä himaan päin jo polkemaan. Kaunista lauantai-illan jatkoa ja rauhaa ja rakkautta. Hei.